Nyt on maanantai aamu ja mä heräsin ja mun naama on niinku ihan, mä en tiedä näkyykö se tässä oikein, mutta siis se on taas ihan turvonnut ja tää iho on niinku tämmönen arka. No sinnekin varmaan koskee. Ulosko? Niidi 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 bi. Mutta kodan syö ja meikä tää lähtee töihin. Minä lähden nyt töihin ja on töissä tonne yli 6. Ja mulla on tulossa yksi paketti, niin mä toivon, että se tulee tänään. Mutta jos ei tänään, niin huomenna. Ja sitten pääsen näyttää teille, että mitä oikein sain. Kun en oikein itsekään tiedä vielä, että mitä sieltä tulee. Siis oikeesti toukokuun 8. Ja niinku lunta sata. Vai onks tää ihan hiilisettä? Hiilisettä sataa ympäri. Hiilisettä on vielä vaan eskuun. No niin. No niin. Huhhuh. Vaatteita. Vaatteita. Tinkiar, vaatteita. Di. Noni. Harri tekee ostosta sitten. Joo. Teepaita numero 1. Diddlii! LOL! Trasher et osaa skate! Eiku... siis on... Niin, ja sähän saat käyttää noita... Niin, joo. Se oli. Kaikki nää on sitten tämmösen supermassamerkki. Mä en tiiä. No ei tusi oo ehkä vielä. On se aika pitkälti nyt tulossa semmoksi, että se on... Jee! Toi on mun valitema! Minki! Onks kuulu? Se on tarkoituksena. Miksi kima on? Se on glitteriä! Ei! That's fun! No, sit on tämmönen keltainen stussi. Toi on tommonen beach-paita. Tammakin. Toi on ihan niinku tulee mieleen semmonen rantapaita. Tälleen mä en tiedä, kun mä en oo mitään näitä päälle kokeillu. Mä oon tästä stussin merkistä tykännyt, kun mulla on tääkin paita. Tää on hyvä materiaali, mutta tää trasheri oli mun mielestä näistä magia. Se on aika hieno. Jos sä et käytä tota, niin mä voin ottaa tuo. En mä halus antaa. I will thank you! Thank you. Mä oon ihan superlaiskalla tuulella ja mä en jaksa kuvata tänään enää mitään. Mä pakotan Roosan katto taas Adam Sandler-elokuvia. Se tykkää näistä niin paljon. Mitkä tykkääkin? Joo. Mikä hiipiö. Ei ole kyllä yhtään kivaa nyt oikeesti kuvata niinku mitään, kun tuntuu, että on naama tolleen turvannut vähän muodottomaksi. Tässä näkyy taas, miten tää punottaa. Mä kävin pitkässä suihkussa. Mä yritin pestä, tai niinku pesin mun naaman semmosella tosi neutraalilla. Tasottunut, mitä iho oli vaikka reilu viikko sitten. Vaikka mun iho näyttäkin ihan kauhealta. Siis ihan kun mä olisin joku teini-ikäinen vielä. Siis mä sain muuten teille videon just renderiin, se on viime viikon My Week, se tulee varmaan tänä iltana sitten. Ja mulle pitäisi tulla paketti Chiguelleltä. Ja toivottavasti se tulisi nyt tänään, mutta mä nyt tutkin noita lähetystietoja, niin ne oli käynyt Saksassa, ne vaatteet. Ja tosi moni varmaan tietää jo, mikä niinku se Chiguelle on ja tälleen, että ne siis kysyi multa, että haluaisinko mä heiltä ottaa vastaan vaatteita, ja mä kysyin, että joo, että voin ottaa, että jos voin sisällyttää ne tämmöiseen niinku My Week-videoon, koska en välttämättä halunnut tehdä yhtä vaan erillistä videoa semmoista, että mieluummin niinku
että voin ottaa ne vastaan ja sitten niin tavallaan yrittää käyttää niitä tässä MyWeekissä. On seuraava agenda on ottaa vähän jotain niin kuin, vähän jotain lounasta, koska mulla on vähän nälkä. Ja mä ajattelin samalla meikata ja katsoa jotain videoa. Ja sitten mun pitää käydä kaupassa, koska mun pitää leipoa keksejä. Ja sit mä leivon niitä keksejä. Joo. Mut siis tää naama. Siis tää naama. Mä oon lähestynyt kauppaan ja Harri tulee kuvaamasta, niin me mennään yhdessä. Ja sitten mä leivon keksejä, kun yhden mun työkaverilla oli synttärit. Ja meillä on tänään semmonen henkilökuntapalaveri, niin mä vien niitä sitten sinne. Ja ne on semmosia niinku amerikkalaisia suklaakeksejä. Ja mä yritän tehdä niitä eka kertaa ikinä vegaanisesti. Siihen ohjeeseen tarvitaan yhtä kananmunaa, mutta mä yritän jotenkin soveltaa sen, että mä saisin tehtyä ne ilman sitä, että mä mietin, että mä laittaisin siihen ehkä banaania siihen ohjeeseen. Tai sit vaan vähän enemmän sitä voita. Ja joo, olin tosi iloisesti yllättynyt, että niinku tuo semmonen leivontamargariini, mitä mä yleensäkin käytän. Tämmönen. Niinku tää sunnuntain laktoosiden leivontamargariini. Tää on vegaaninen, mä olin tosi yllättynyt. Ja joo. Paljon on tommosia työpaikkapalavereita nyt, oho, kiva sotku. Jotkut syöttiin tuolla niinku pihalla niinku lokkeja sipseillä, niin siinä oli 200 lokkia, kun mä lähdin. Mä tein nyt tän keksitaikinan. Ja nää on siis ihan täysin vegaanisia. Ja mä ajattelin, että jos nämä keksit onnistuu, niin mä tuun tekemään jossain vaiheessa joku tämmösen ohjeen. Ja nyt mä vaan teen tässä kekoja pellille ja paistan. Shit, nää keksit leviää tänne ympäri peltiä. No, toivottavasti ne sitten edes maistuu paremmalta kuin miltä ne näyttää. Mulla on keksit kassissa, mä lähden käyttää kodan nopeasti ja sitten mä lähden baikseen. Suomen kesä. Parhaimmillaan. Mä tulin juuri kotiin. Ja Arilla oli mua hirveä. Oma päivänsä, jolloin hän jakaa tarinansa musiikin takaa. Oh hell no! Elät leikien rinsessaa. Sulle suru on temppu vain. Viika sielussain, juoni vain! Me kahottiin just Ruutuplussasta Irinan päivät vain elämästä. Ja on jotenkin tää vain elämä, koska se on jotenkin tosi hauskaksi leikeltä. On tosi paljon sellaista niinku ehkä jotenkin vähän jopa törkeämpää huumoria, mitä aiemmilla kausilla. Voi tietenkin johtua noissa tyypeissäkin, ketä tuolla on. Mut on ollut sellaisia tosi hauskoja jaksoja. Moi! Kello on noin 7:50 ja siis mulle tuotiin kotiovelle tää paketti ja on aika painava, mutta en avaa sitä nyt, koska mun tarvitaan laittaa, kun mä lähden sinne työkoulutukseen ja sit illalla auun tämän ja katsotaan sit mitä mä oon saanut. Tuli ihan parissa päivässä tää just kotiovelle. Tuotiin, että siitä yllätyin. This is my new jacket. Yes, you are a biker woman. Mä muutuin tosi synkäksi yhtäkkiä. Joo, me ollaan jo myöhässä. Mutta mä näytän sit illalla paremmin näitä vaatteita. Takki on hieno. No niin. Let's go! Mä nyt tulin kotiin sieltä työkoulutuspäivästä. Kello on 7:30. Oli siis aika pitkä päivä. Ja tosissaan siinä vaan nopeasti näytin vähän näitä vaatteita ennen kuin lähin. Elikkä nyt tässä on mulla päällä tämmönen ihan perus ribbineulos pusero. Ja tää oli niinku one size. Tää on pikkasen lyhyt mulle, mutta saan syyttää vaan omaa perunan muotoista vartaloani. Mutta on niinku muuten on tosi mukavan tuntune. Tää on jotenkin kivaa. Kiva yksityiskohta. Ja sitten mulla oli tää nahkatakki, sen te varmaan näittekin siinä. Ja tuutte näkee myöhemmin tällä videolla, mutta tää oli ihan tosi kiva. Ja tosi tämmönen pehmonen. Ja se, mä pelkäsin, että se olisi vähän tiukka, mutta se oli oikeastaan aika hyvä. Ja sit se tuntui, että se vähän siinä päiväaikaa sille muokkaantui mun
päälle paremmaksi. Sitten on vielä 2 mekkoa, sain sieltä sitten tollasen neulosupparin, niin mä näytän ne mun päällä ja mä myös linkkaan tonne alas kaikki ne, mitä mä sain. Harri, haluatko tulla kuvaamaan mulle nämä mekot muuten? Mä en ehkä pysty oikein itse näyttämään. Mutta siis tommonen musta, missä on tommonen choker ja sit V-kaula aukko. Kato, on tuo L-banaani tuolla neulussa. Hei, toi on muuten ihan hyvä mekko niin johonkin vaikka illan istujasi. Ja tää on tämmönen. Ja tää oli ihan mun lemppari. Oho, juttu, minkä mä otin. Ja mä otin tän koossa M. Niin tää on ihan silleen niin vähän liian pieni, että mä en saa kokonaan tätä vetoketjua tätä takaa kiinni. Niin tässä nyt on mulle vähän tämmöstä tavoitemekkoa. Mutta siis niin kun on aika silleen pieni koko mun mielestä, että yleensä mulla menee kaikista M kautta 38, niin tässä oli aika niin kun pieni. Mulla on vähän paha mieli, kun mulla on vähän lihava olo. Mutta siis... Se on hieno. No oli se, jos tää menis kiinni, mutta sille yllättävän hyvältä näyttää tää. Ja... Taas banaani. Matistis. Sitten viimeinen oli tämmönen neulos huppari. Tää on tämmönen ihan supermenyvä. Tää oli niinku one. Saisi niinku oikeesti katoa. Damn, tuo on muuten venyä. Niin, niin tässä on tämmönen halkio on tässä. Ja sitten... Mä en tiedä näkyykö ne niin selvästi, kun sä oot musta. Niin on tosi joo. Joo. Ja on semmonen superpehmonen. Ja... Joo. Ihan tämmönen rento huppari, ei nyt mitenkään hirveen ihmeellinen. Pistä huppu päähän. Tämä on tosi pehmeä. Se ei tuntunut yhtään siltä, kun mä kuvittelin sen tuntun. Tosi pehmonen. Ja, mutta tosi kuuma on, että... Ja mulla ei täällä alla mitään. Ja mä oon niin kuumissa. Din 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 din. Oi! Mä voin laittaa tätä takin päälle. Mä ajattelin nyt mennä suihkuun ja lyhähtää sohvalle, että mä oon aika väsynyt, että oli vähän rankka päivä. Ja joo, mä en kuvaa tänään enää mitään, eli nähdään huomenna aamulla. Ei se kuvaa, pelitään. Kiitti, Rosa. Mulle uusi takki. Tää on just sopiva mulle. Tuo aika naisellinen. Onks tää liian lyhyt takaa? Se herranjumala. Jee, Bredgeiri! Sä et näytä hirveen hyvältä. Täs. Huomio. Täs. On lähdössä just töihin. Mulla on huomenna vapaa. Mä ajattelin vähän käy kaivella tuota varastoa ja laittaa tavaraa myyntiin. Ja tänään mä käyn ostamaan myös semmosen trukkilavan hakea tuolta vähän matkan päästä. Yhdeltä naiselta sen pihalta löytyi sellainen, niin sitten pääsis kans tota parveketta ehkä siivoon. Minä tulin just töistä. Käytiin hakemaan mulle trukkilavaa ja mulla on ihan hirveä päänsärky ja mä oksensin jo kerran tai kaksi. Ja tuleeko jo tänne tule? Tässä on kodan pylly. Mä oon auttamassa. Nyt mä on hetken pimeydessä. No niin, kello on nyt 11. Mä makasin noin 3 tuntia sohvalla. Välillä nukuin siinä ja sitten kahoin sivusta sit kans telkkaria ja vähän söin. Ja sitten tämän kaverin kanssa siinä haliin. Se on niin pyyni minun kestä. Joku kyseli mun terveellisestä elämästä, niin no eihän se nyt oo sujunut. Tässä on mun maha. Ja joo, onhan se tämmönen lörpykkä. Mutta siis, mä en tiedä, mä oon maailman huonoin siis laihduttaja. Jotenkin, en tiedä, kun se on jotenkin vähän tämmönen kaksipiippunen juttu, että mä oon joskus ollut kuitenkin tosi laiha. Että ihan sellainen niin kuin syömishäiriö laiha. Ja mä en oo tämmöisestä asioista ikinä puhunut mun kanavalla, koska musta tuntuu, että se alkaa olla jo enemmän semmonen normi, että kaikilla on juttu, vailla on joku syömishäiriö, mutta sä varmaan vaan kertoo, että se on niin yleistä. Joo, minä tiedän, että sinä oot siinä. Niin silloin, että mä oon silleen vähän laihtunut,
vähän enemmän kuin sen yhden tai kaksi kiloa. Niin mulle tulee siitä vaan sellainen ahdistus, että mitä jos mä nyt lihan takaisin. Että mä en niin kuin osaa tavallaan nauttia siitä olosta, että jos mä oon laihtunut. Mä en tule mitään järkeä. Ehkä mä joskus tuun puhumaan tämmöisistä itsetuntoasioista, että joo, että mulla on joskus päiviä, kun mä näytän mun mielestä hirveältä ja tälleen, mutta mä en silti koe, että mulla olisi huono itsetunto. Tai että niin, mä en koe kuitenkaan sellaista, koska se on itsetunto paljon muutakin kuin vaan niin kuin ulkonäköä. Ja joo, ehkä mä teen joskus tästä jonkun videon. No niin. Kuulitko, kun ei sanaa lunta? Ja aurinkokin ihan paistaa. Että nyt on ihan lämmin. Siis wow. Tässä on mun puuro pitkästä aikaa. Ei ihan aina tee mieli syödä puuroa, aina menee pari viikkoa, että saattaa pitää väliä. Nyt mä oon tässä laittautunut ja mä ajattelin alkaa, tai siis alan nyt kuvata teille uutta videota. Mä kuvasin just teille videon ja sit mulla on niin kuuma, siis kun toi on päällä toi softbox ja mulla oli huppari ja tänne paistaa aurinko. Niin sit mä oon ihan hiestämärkä. Very nice lipsticks, yes. Me just syötiin. Mä ajattelin vähän aikaa editoida. Hyvä kuvakulma. Ja sitten mun pitäisi varmaan tiskata. Tässä on mun sieraimet. Moi. Tulehan nyt huutaja. Se on Hilma siellä, älä sille. Hilma on siellä, älä sille huuva. Oot sä happy? Oot sä onnellinen, kun keskellä toukokuuta ei tarvi enää talvitakki? Tää on ihan helkutan kylillä. Ehkä oo. Oonhan täällä. Mitä sä selitit? Täällä on oikeesti superkylmä, eikö sulla oo? Ei. Sä huijat. Varmaan niinku +3. Tyyppi on vaan trolli, Peikku, tuolla taustalla. Eikö täällä oikeesti varmaan? Mut kato, niin se on tommonen niinku sininen taivas. No, se huijaa se keli. Meikä alkaa nyt tiskaa ja soittamaan FaceTime-puheluun. Mä tein nyt ihan semmosen pikapäätöksen, että mä lähdin mukaan leffaa. Kiva, kun tää ei oikein tää huppari mä hoitan takia alle, kun... I am too big for my clothes. Päätit sä lähteä tuijottamaan Charlie Hunnami. Tääkin. Man candy! Me käytiin siis kattoo King Arthur ja se oli, kai se oli ihan ok. Se olisi voinut tehdä paremminkin. Ja sen jälkeen me juostiin äkkiä kotiin ja juostiin suoraan saunaan. Kello on nyt vähän yli 10 ja käytiin siis, ehdittiin saunassa käydä. Taas me ollaan Kodankaan ihan rauhassa täällä ulkona ja... Sä et ollut yhtään mukana jutussa, sun piti olla taas kriippri. Mun väsyttää liikaa. Huominta. Lähdetäänkö ulos? Mun super yber herkku aamupala katoo Harri Osakalle. Looks so good! Mä vaan jumiihin. Onks jumiihin sana? Mä puhun sulle. Harri! Tämmöstä tää elämää mä yritän puhua tolle ja se ei niinku vaan, ei vastaa mitään. The fuck? Suomi! Häviää ehkä Norjalle. Here we go, Suomi! Here we go! Joku kannatus huutaa nyt Suomelle. Here we go, Suomi! Here we go! Taistele, Suomi! Tik, tik, tik! Tolleena huuettiin salibandypelissä. Taistele, jos patti, di, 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 di.
Joensuun salibändi mainittu torilla tavat. Nice. Me lähdettiin nyt tämmöselle ennenaikaiselle äitienpäivän dinnerille. On lämmin. Mauno Koivisto nukkui pois eilen illalla. Niin. Sitten tämmöisissä niin kuin virallisissa paikoissa on laitettu lippusalkoon puoleen salkoon niin kuin kunnioittavasti. No niin voi! Mutta tuo ihan asuttu tuossa vieressä. Nelli! Mikä? Ootpa sinä hassun näköinen. Pelaa vasta roolin. Just silloin, että pelaa suuttu haken. Mun hatisti sorset. Nyt on kyllä kylmä kodatelle. Minä lähden töihin. Ja Harri lähtee kotiin siivoamaan. Pelaamaan. Siivoamaan. Oi. Ne on nukkumassa. Minä vaan häirihin niitä. Anteeksi. Harri ei voisi vähempää kiinnostaa kuin Euroviisut. No, kyllä ne nyt saattaisi ihan kiinnostaa, mutta ei kiinnostanut nyt silleen ihan... Kiinnostaisi, jos Suomi pärjäisi. Kyllä mä kuuntelin sitä vierestä. Siis mikä ihana aamuilma. Mulla on nyt high hopes, että nyt on tapahtunut käänne kohta ilmassa, että lämpenee. Tosi high hopes. No ei niihin voi ikinä luottaa. Pekka Pouankaan pokka ei pieni. Ei voi luottaa. Mama! All these delicious veggies! Harrilla on kyllä swagas niinku oikeesti hyvin kunnossa. Oh jee! Mitä sinä siellä teet? Sinä et ikinä nuku siinä. Onko sinusta kasvamassa seurakoira? Meillä on mennyt ihan laiskotteluksi tää sunnuntai, mä äsken nojasin mun käteen, niin se on ihan puutunut. Ai kauhea. Ai. Mä ajattelin mennä nyt suihkuun, koska mulla on niin semmonen raihnainen olo. Me nyt syötiin ja täällä on siivoukset alkanut ja tässä on alkanut pakkaa, koska mennään tosissaan ensi viikoksi Harrin äitin luo. Lähetä ulos, et sinä sinne korimme. Mitä ihmettä? No niin, hei. Istuhan. Mitä sinä teet? Tämmönen tää tyyppi on. Me ollaan lähdössä ulos. En mä siellä korissa kanna. Minä osaan kyllä sitä isossakin päässä. Joo, no pie kovastikin. Koda, elä huva. Saahan. Ei. Ei saa. Kuuraa lattioita, orjaa! Me lähdemme nytten Harrin äidin luo. Plus 13 astetta on. No niin, Koda pääsi uuteen kotiinsa. Ja tässä on Kodan uusi sisko. Harri muutti tänne. Tää on viimeinen klippi, kun te ikinä tuutte näkee Harri. Norjalla vastassa on Kanada ja Valko Venäjä. Ranskalla Slovenia. Nelli kävelyttää eellä. Niin, minä lopetan tän MyWeekin nyt tähän. Ensi viikolla näkyy sit varmaan paljon enemmän Nelliä, koska me tosissaan ollaan tässä Harrin äitillä, Harrin vanhempien luona nyt tää alkuviikko. Ja joo, kiitos taas, että jaksoitte katsoa tätä videoa, jos jaksoitte. Ja me nähdään mun seuraavalla videolla. Kommentoikaa alas, että mustekala rengas, jos kahoittan koko MyWeekin ja kahoittan tänne asti. Moi moi!